Nyt on nuo ulkopuolen saamat tehty ja tää on pantu yhteen nyt näillä pulteilla. Pitäisi hioa taikka höylätä nuo kannet. Kansia varten nuo sivurimat kuntoon ja sitten tehdään nuo sivurimat ja laittaa paikalle. Muuten on nuo liitokset ihan jees. Näyttää tietysti vähän karulta tässä vaiheessa hiottu. Tää on ainoa, niin tähän tuli pieni rako, että pitää varmaan pakata. Täällä ihan jees, mutta tossa jostain syystä tuohon kölin kohdalla ja tänne näin. Ei ihan suora, vaan tähän tulee pientä rakkoa. Täytyy ne ehkä merkata ja panna pikkupäliin epoksikittiä tähän reunaan, niin se saadaan siistiksi toveli. Muuta ne on kyllä hyvä. Nyt on höylätty nämä reunat ja pitäisi ruveta laittaa kelin kansia. Nyt ruvetaan tekemään kansia. Nämä jo kannat ja veikannut ja ihan samalla tavalla laitetaan nyppysy teillä kasaan nämä. Niin kuin laitettiin noin sivuja ja pohjien osa. Mä meinasin vaan itse asiassa laittaa nämä osat tähän. Tämä onkin laitettu tähän keulaan, niin ruuveilla vaan kiinni näihin sivurimoihin ja nämä on laitettu nyppysy teillä. Niin mä meinasin vaan, en ole näin ennen tehnyt, mutta meinasin kokeilla, että mä laitan vaan tästä pienellä lasikuitunauhoilla jokaisesta välistä kiinni ne ja sitten irrotan noin ruuvit ja teen noin sisäpuolet ja sitten hion nää vaan pois. Ennen mä oon tehnyt sillä, että mä oon tehnyt tähän puusta tehnyt kehikon ja ruuvannut nämä kannet sen kehikkoon kiinni ja nostanut pois sen ja tehnyt sen sisäpuolen sillä lailla, että mä koitan nyt tehdä näin. Ei tarvitsisi tehdä sitä puujikiä siihen. Katsotaan miten onnistuu. Tää pitää vielä ruuvata tää kans paikoille. Elikkä tää näyttää nyt täyttä. Tää vaan tarkoitus, että tää pitää sitten kiinni, kun tää irti, niin sitä pysyisi muodostaa, niin tästä tää alapuoli. Sitten tehdään vaikka tää sisäpuolta ulkopuoli lopullisesti. Tää on hirveä. Nostetaan varovasti nämä kannet, niiden pitäisi kestää, että pysyä muodoissaan. Nää tähän määrin. Sitten voi rapsia piheillä pikkusen näitä lippusiteitä poikki, niin ei tarvitse panna niin paljon siihen sitä epoksia siihen saumaan. Sitten pitäisi laittaa pieni epoksipyöristys siihen ja nuo lasikuitunauho. Tää on kyllä tosi pieni, niin se ei täällä sisäpuolella tarvii isoa. Lisää vaan painoa tuohon etukanteen kanssa ja sitten tänne väliin jalkatukien alle tämmöiset vahvikkeet, kun tuon niin outta toi vanheri. Kestää paremmin. Jalkatukia. Nyt pitää sitten seuraavaksi liimata toi pohjaan. Rengasta on ympärillä, niin tää on nyt sisäpuolista tehty tämmöiseksi, ei vielä viimeistelty, mutta se kestää sen verran, että se otetaan tää ympäri ja mä oon tähän jo aikaisemmin liimannut paneerista 9 milli paneerista 2 kertaa liimattu tämmönen kehä, missä on sitten vähän paksumpi tää ulkokehä ja nää on hiottu ja ruuvattu toisiinsa kiinni. Nyt tää ruuvataan, täällä mulla on tällä eessä mulla on tämmönen tyhjä lovi. Tästä kiinnitetään se takaosa tuohon veneeseen. Taikka tuohon keskiosaan sitten, mutta katsotaan sitä myöhemmin. Eli tää liimataan nyt tähän ennen tän kannen maalaamista. Kun on maalattu, niin sitten liimataan vasta kiinni tähän veneeseen. Mutta nyt liimataan tämän.
Riima kuivunut. Ristit pois. Ruuvit pois. Ristimet ja ruuvit irrotettu, niin pitäis tää ajaa tämän reunan vielä nätiksi, sen saa tämmöiselle jyrsimelle kätevästi kirjoitettua, mutta tähän sitten pihalapsa tulee sen verran pölyä. Samalla mä sitten hion nää lasikosteipin nauhat. Siistin sitten, että se tunnu tällä jaloissa, sitä voi vähän puukolla edesauttaa, niin ei tarvitse hioa tota lasikuitua niin paljon, että tulee tarvittavaa. Ei tarvi hioa niin paljon sitä lasikuitua. Nyt tämä hioi tuonne. Tämä vetäisi aika ohuaksi kyllä tämän lasikuidun. Nyt pitää kitata nämä reunat. Ruuvin reijät vielä ja muutamia koloja mitä tossa on. Sitten vielä hio ja epoksi käsitellään ja maalata, niin se voi kiinnittää. Nyt mä voin tänne kiinnittää tän etuosan kannen. Tähän pitää se vaan epoksoida tästä sisäpien pinnasta ja liimata sitä epoksia tähän näin ja ruuvata kiinni ja samalla kitattua. Peltoja kuivumassa, niin ei haittaa. Ja pitää sitten hioa tämä sisusta, kun nämä on kitaat ja nämä topireijät, niin pitää se hioa. Ja tästä hioa nämä etuosasta, mihin me ollaan kansi liimattu, pitäisi hioa nämä sauvat. Ja tämä vielä sahataan tämä viemäärällä pois. Hioa nämä nätiksi ja kitaata, niin sieltä pitää laittaa sitten vielä lasikuitunohtoon reunaan. Ja takaosa kans on. Se voisi liimata tähän. No niin, nyt se on hiottu ja näin se tulee olemaan valmiina. Tätä sillä liimata. Tää on se kellosa, nyt ei tule mitään. Kuukauden messujen esittelykappale tämä. Tämä on tarkoitettu lähinnä meloutta. Ihan hyvä sitä tulee. Seuraavaksi laitetaan tämä takakansi tähän kiinni. Tämä on vain tämmöinen yksinkertainen paneeli. Läts. Epoksojaan sinä puolelta ja liimataan epoksille kiinni näin rimoin. Sitten kitataan vielä nämä ruuvireivit tästä etuosasta. Kerkataan tähän kanteen, mitä tulee tuolla liimapinta ja teipataan se maalarin teipille. Sitten maalataan ne kannun sisäpinta ja keskiosan sisusta.
viimeisen kannan. Niin mä otan tämä. Lansansi paikalle ja päädyn näitä epoksoja, näitä etuja takaisin. Mä laitan tuon epoksin vaan tähän. Pinta ei tehdä tätä kumilasta hyvin kuulosti. Ettei se rupea valumaan ja muodostu epätasaisuuksi. Kuivaa se jättää, kun on kuivunut, niin käsi on ja tekee uudestaan. Ja samaa tälle peräosalle. Paklataan ja hiotaan ja laitetaan lasikuidut näin ulkopuolelle. No, nyt rupeaa olla muoto näkyvillä. Kannat melkein valo. Olisiko viimeinen hiota? Sitten vetää. Puistetaan vielä kerran pinnat ja vetää tuon keskiosan ulkopuolelle eka kertaa epoksia. Keulaa ja peräosaan toisensa vielä viimeisen kerran. Sitten päästään jo maalaamaan.